liikkeellä. Ja maisemat ihan mielettömät. Kelpaa. Kyllä, tää on Petkelijärven kansallispuisto Ilomantsissa. Ollaan ollut täällä muutamat kerrat aiemmin, mutta aika pitkä tauko ollut nyt viime kerrasta. Kiva oli tulla pitkästä aikaa. Hmm. Maisemat ei ole mennyt yhtään huonompaa suuntaan ainakaan. Että... Kyllä. Kävelen tässä Ninan perässä ja tässä on mukava hyttysparvi meidän välissä ja varmasti en uskalla katsoa taakseni, että minkälainen parvi siellä seuraa perässä. Mut näitä... Joo, tää on niin kiva nämä hyttyset. Kyllä me mahutaan tänne joukkoon. Kirkkaat on vedet. No niin, nyt meillä olisi leiri täällä jo valmis ja takana näkyy teltta. Ja tässä just kokkaillaan. Trangian kanssa vähän hääräillään. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Mitäs meillä siellä on? Perunaa ja porkkanaa ja kesäkurpitsaa ja sitten on vähän halloumia myös. Eiköhän niistä ihan hyvät tuu. No niin, nyt on päivä pulkassa. Teltassa ollaan. Oli kyllä mielettömän ihana keli. Sattui meille tänne ja kaikki meni hyvin. No niin, huomenta. Nyt on telttayö takana, kun on vähän aikaa. Kun näki jotain unta. Niin, oletus oli se, että Oona, mä käräisin. Siellä Oona heräsi yöllä laittaa niitä ihme lämmitysläpysköjä itteensä ja sitten se puolen tunnin päässä ryki niitä pois. Et vähän levotonta oli, sanotaan näin. Ja sit kun kaikki kahisee, niin kyllähän siinä toinenkin herää. Mutta selvittiin. Niin, ja tämmönen huikea keli. Kattokaa nyt. Näihin maisemiin oli kyllä kiva herätä. Kelpaisiko teillekin? Leiri repuissa ja lähdetään autoa kohti. Rinkat selässä. Kummasti on kevyemmät kuin eilen.